Melkein perillä. No, mitä tuosta? Oliko tämä ensi kertasi kaupungilla? No, kyllä vähän pistit silmään. Tarkoitan, et tiedä miten vaarallinen Agrabah voi olla. Tule, tätä kautta. Varo päätä siinä. Ja minä astun. Jep, vain minä ja Abu. Ollaan kuten huvittaa. Aika kamalaa. Mutta näköala on hieno. Wow, palatsi on aika ihmeellinen, vai mitä? Tahtoisin asua siellä. Olis lakeijat, palvelijat. Parempi niin. Olet aina ruoahaussa ja pakenet vartioita. Joskus sitä vain on loukussa. No, mistä tulit? Ai jaa, mitä varten? Sehän on kauheeta. Abu! Abun mielestä se on väärin. Totta kai. Tietenkin hän haluaisi auttaa.